Kyllä tämä niin kuin tällaisen joulun jälkeen on tosiaan aikamoinen ruulianssi tämä ruveta laittamaan niin kuin tavaroita kasaan. Ja nyt lähdetään siis tosiaan Ouluun ihan kohta. Noin tunnin kuluttua lähtee auto tuosta ajamaan ja kaikki pitäisi olla mukana. Ei mitään. Lähdetään eteenpäin. Se on jälleen todettava, että Oulu on kaukana. Kaukana. 6,5 tunnin ajomatkan jälkeen on päästy perille. Ja niin etsimme talon, jossa majoitutaan. Ja siinähän se on. Mulla on kuin kamojen purku. Semmonen, että... Jos ette jo tiennyt, niin aamupäivät, eli nämä aamujäät, on taitopainotteisia. Yri. Kemppele hallin. Uumenissa tapahtuu kummia täällä. Kikka kolmosia. Oh, ei haittaa. Veikka esittää meille kikka kolmosiaan täällä. Ja huolella vetää. Hyvä. Hienosti menee. Ja sieltä tulee myös ehkä kärkikiisseli sitten Veikalta. Ja näinhän se siinä tapahtuu, nyt yläkulma. Wahoo! No niin Juuso, sä oot tänään, ja jo tänään runkosarjan, ellei tuu isoja treidejä, niin vihreissä joukkuessa. Tuleeko meillä ole mitään mahdollisuutta? Kyllä tulee joitakin, ainakin. Joitakin mahdollisuuksia, se on selvä asia. Kiitos tästä loistavasta haastattelusta. Kiitos. Eli, maila takas tohon noin. Eli, ootko valmis? Eh. Kiitos. Eeli on veijari, kenen kanssa on syöty nyt kohta 10 vuotta putkeen leirin päätöspäivänä aina makkaraperunat. Ja niin tehdään torstaina. Näin Oulun Kempeleen pelileirillä siellä joukkueet valmistautuu otteluun numero 1. Katsotaan mitä tulee. Musta vastaan valkoinen. Vanha klassikko. Ensimmäiset ottelut on nyt siis pelattu. Musta vastaan valkoinen. Pöytäkirjasta nähdään. Päättyy valkoisen 2-5 voittoon ja oranssi vihreä 4-0. Oranssin hienojen maalien jälkeen voitto lukemiin. Nyt on pieni jäänä jo katko ja sen jälkeen jatketaan mustan ja oranssin eeppisellä taistelulla toisiaan vastaan. Kyllä huomaa Lasse Kukkosen puuttumisen pukukoppielämästä, kun veljet valmistautuu peliin kännykkää selaamalla. Mitä on kakulankaa? Lasse Kukkonen istuu aina kuulemma siellä päätypaikalla. Okei, come on, hei. Nyt ei ole kyllä sellaista tunnelmaa tässä, mutta kyllä se tästä vielä lähtee. Akuankka. Tästä tulee todisteet. Sinä todisteet, akuankka aloin. No niin, kiitos. Hei, nyt Leo valmistautu peli. Ja näin päästään tähän Telia TV:n uusimpaan juttuun, eli kentän laita haastattelu Lexin läpi. Eeli, mitkä mietteet edellisestä ottelusta? Kiikareilla painoi, mutta ihan hyvä peli. Aapo, kerro tosta maalista, oliko klassinen suomalainen tai jopa oululainen silmät kiinni ja sinne päin ja sattu menee. Kiva kun kuuntelit kysymyksen. Hyvä jätkät. Tästä lähtee kamppailu. Musta vastaan oranssi. Tätä jännitetään. Suomen jääkiekkoilun päävärit ovat siis vastakkain seuraavassa ottelussa. No niin, tervetuloa tänne Zero lehdistötilaisuuteen. Meillä on täällä ottelun vihreä vastaan valkoinen lehdistötilaisuus alkamassa ja kapteenit Krister Gutter valkoisesta ja Sampo Siltavirta vihreästä. Sampo, ottelusta tuli voitto. Mitä jäi eniten mieleen? Kerro meille omin sanoin. No, hyvä peli meiltä, että eniten jäi mieleen se, miten pelattiin joukkueena yhteen ja sitten se Kristerin maali jäi eniten mieleen. Krister, mitä sulla jäi tästä kamppailusta mieleen? Ei ihan riittänyt vihreää vastaan tänään peli, että riitti aamua mustaa vastaan, mutta ei riittää. Mutta kaksi peliä pelattu ja tarjataulukko alkaa tuosta muodostua. Mitkä on huomiseen eväät? Miten lähdetään tästä parantaa, valkoinen? No, pitäisi saada kaupattua pari pelaajaa meille, että olisi joukkoon vahvemmaksi. Antaa mahdollisuuden Jyri ja muut. Ei voi tietää, mitä tapahtuu. Entä Sampo? Laitan paikasta sisään, niin eiköhän siinä. Hyvä. Kiitos pojat lehdistötilaisuudesta. Eteenpäin.
Aapo mustaan, Anton oranssiin. Oi vitsi, nyt on kyllä kova, nyt on kova. Toisen päivän kyllä. No, pelithän jatkuu mielenkiintoisesta tilanteesta ja sanotaan, että treeneissä touhutaan vähän käännöksiä. Sampolla oli siirtopykälä Komissaari tarkkailee parvelta kakaroiden alkulämmittelyä. Sitten tulee Kevin, hyvä alakäden ja yläkäden käyttö. Hyvä Kevin ja vielä. Ja näin sieltä mennään. Onnistui melkein ja sieltä Elmo. Elmo on jo hullussa vauhdissa. Hyvä Elmo. Hyvä Elmo. Jes, ja täällä on herrat valmiina kaikki iskemään. Mitä kävi Oskari? Hyvä Mauno. Hyvä Mauno. Sieltä leipoo Mauno. Hyvä, ei haittaa. Mene, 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 mene. Ja se on siinä. Nyt saa extra challenge tässä ottelussa. Joo. Valkoinen vastaa oranssi, kun Liiju sano, että jos valkoinen voittaa, niin saa tää mulle keksin. Joo. Jos sitten toi oranssi voittaa, niin se antaa Kevinille keksi. Eli nyt on tosi tosi tiukka. Vielä sen lisäksi, että nyt on sarjataulukkokin ihan muuttumaisilla. Asia kunnossa. Mä pidin just 5 minuutin taktiikkapalaverin, niin olisi pitänyt sanoa vaan toi keksihomma, niin tää olisi lähtenyt rullaa tää homma. Hyvä jätkät! Tästä se lähtee. Harry, se on toinen päivä suoritettu. Minkälainen fiilis? Aivan erinomainen fiilis. Vähän väsynyt, mutta erinomainen. Kuin myös. Tästä jatketaan. Me ollaan menossa Harrin työpaikalle. Pitää opettaja palaveri vielä. Ja... ei nyt sentään. Eli tuossa ja meidän opettajan työtä. Täällä siis Harri T. Eli Harri Tapio painaa pitkää päivää. Siinä tehdään isoja päätöksiä. Täällä on meidän valmentajat ja opettajat. Kaikki tässä toisessa. Oulu seutu urheilulokalta, tänne Suomen ensimmäinen urheilulokalta. 1900 oppilasta kuulemma tässä koulussa. Me tultiin hakee niinku huomisille säbäpeleille ohheisiin, niin laseja, ettei mee kivisilmään. Tässä näkis vaan mahdollisuuden näissä patioissa. Jos olisi 10 vuotta nuorempi, niin meikäläinen löytyisi todennäköisesti täällä patiojen välistä. Säikäyttelemästä Harri. Sitten lähdetään. Mitä? Marski tuli taas apajille, kun titte vissiin tuonne. Kato, nyt on aika hyvä, kun ottaa sitä tuonne vähän voita. Sitten se sekoitetaan. No niin, 3. päivä, muka vaikein päivä, kuten huomataan. Kaikilla on uskomaton hymynä. Eeli hymyilee sen takia, että on noi makkaraperus tänään tarjolla. Ja niin edespäin. Tästä lähdetään homma käyntiin. Siellä oli kyllä. Hyvä. Ja sitten menee sieltä Jasper. Harhauttaa nyt kärppäpuolustuksen. Mutta niin sanotun playoff-päivän aamujäät on käynnissä. Lexa! Miettee teinisestä välieroottelun yläkulmamaalista. Se oli ihan hieno syötön sain siitä ja sitten tuli myös hyvän vedon siitä. Niin se oli just näin. Hyvä Leo. Sieltä mennään. Yes. Leo on mies, joka katteli Akuankainen reen. Niko, vanha konna. Niko, hop! Vielä Niko, hop! Vielä Niko ja se on kassi. Se on kassi. Se on melkein kassi, mutta Ilari on... Harry vetää pystypöydässä lounasta ja itsekin haen tässä juuri. Pojat valmistautuu playoff-otteluihin syömällä muun muassa eri näitä reppaista, mitä syö.
karamelleja. Täällä on ihan Kanadan malli. Mikko Rantanen, Stanley Cup -voittaja. Sai rullan erkkaa meikäläiseltä. Kun mä olin hänelle velkaa. Oulun Kärppien paita. Raahe kiekko. Eiku Raahe? Onko se Raahe kiekko? Ei pysty sanoa. Raahe puhutaan eri kieltä kuin suomea. Se on Raahe jääklubi. Niin, Raahe jääklubi. Kohta tulee pregame haastattelu, jossa on Sandelson Santtu Manninen. No niin, meillä on täällä pregame haastattelussa ennen toista finaaliottelua Niko Junkkari. Millä fiiliksellä lähdetkö luottavaisin mielin tähän seuraavaan finaaliotteluun? Niko Junkkari lähtee siis luottavaisin mielin. Jännittääkö toi katkaisuottelun vaikeus tässä kohtaa? Jännittää vähän, mutta kyllä siitä. Kiitos haastattelusta, Niko. Tsemppiä peli. Ja pregame haastattelussa mustalta joukkueelta Kalle Calvacino. Millä mielellä lähdet tähän seuraavaan finaaliotteluun? No, ihan hyvällä, koitetaan voittaa. Hyvällä mielellä koitetaan voittaa. Te olette nyt yhden voiton päässä tasoituksesta. Jännittääkö se? Joo. Vähän jännittää. Ei muuta kuin tsemppiä peliin. Kiitos. Ja näin alkaa sitten pelileirin ratkaisuhetke. Tästä lähdetään pilaamaan. Edellinen finaali menee siis vihreän joukkueen nimiin 2-0 lukemin. Musta lähtee ei ehdoin tahdoin ja eittämättä, kuten Kalle Calvacino pregame haastattelussa totesi, lähtee taistelemaan ilman muuta voitosta. 15 minuutin kuluttua, tai siis sanotaan, että kamppailu lähtee noin parin minuutin kuluttua kääntiin. Ja sen jälkeen todennäköisesti saadaan tietää, kumpi joukkue kutin voittaa. Ei muuta kuin arvoisa yleisö, nauttikaa tunnelma. Ja sieltä tulee pytty kentälle. Ai, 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 ai. Todella tiukkojen vaiheiden jälkeen siihen ratkeaa. Sieltä lähtee arska nostamaan. Hyvä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitos. Ai että nää on korvaamattomia hetkiä faneille. Mikä on täällä?